Nyt mä kuvaan. Mä kysyisin sinulta, miten, miten Helsingissä pitäisi vientiyrityksiä tukea ja millä tavalla niille, minkälaisia teollisuuspaikoja niille pitäisi antaa Helsingissä. Niin sä tarkoitat sellaisia yrityksiä, jotka toimii Helsingissä, mutta vie ulospäin. Tarkoitan, miten me saataisiin lisää sellaisia yrityksiä, jotka veisivät vain vientiin tarkoitettavia tuotteita. No ehkä se on se yrityksiä, mitkä pelkästään vientiin keskittyy, niin se on vähän vaikeampi rajata nyt, että mitkä nyt on just sellaisia. Mutta tietenkin kaiken kaikkiaan meidän yritysmyönteinen politiikka se, että ylipäätään on niitä tontteja, että me ei kaikkia yritysalueita kaavoiteta asumiseen. Yksi oleellinen on kaikki tottarisuun tyyppiset ja muut, ne on tosiaan niin kuin paikallisia toimijoita. Mutta että se, että meillä on kaavoitus semmoista, että meillä on elinkeinopoliittisesti käytettäviä alueita. Sitten tietenkin kyllä meidän kaupungin elinkeinon toiminta voi toimia sillä tavalla, että saatetaan yrityksiä yhteen. Ne, jotka on jo toiminut ulkomailla, niin tietynlaista mentorointia voisi uusille yrittäjille harrastaa. Startup-yritysten osalta ehkä tämä on iso kysymys, että on niitä tavallaan semmoisia, jotka voi auttaa siinä, että ei toisten tarvitse tehdä uudelleen niitä virheitä, joita ehkä edeltäjät on tehnyt. Ja pystyttäisiin sillä tavalla sitä osaamista, toisten osaamista hyödyntämään. Että se on todella oleellinen kysymys mun mielestä. Ja sitten se, että saatetaan yhteen. Meilläkin on Helsingillä aika paljon ystävyyskaupunkeja eri puolilla maailmaa. Niin niiden linkkien kautta jo me voitaisiin auttaa helsinkiläisiä yrittäjiä. Kiitoksia. Oli se kiva kuunnella. Joo. Koska se on...